Tänään me päästään tutustumaan Discmanian tämän vuoden ehkä odotetuimpaan julkaisuun, eli Skyguard 4. Kyseessä on tosiaan Simon Lisoten signature-kiekko, niin kuin monet tietää. Ja tämä on tänä vuonna C-linella ja tämä on tosiaan tätä Italian Blend-muovia. Ja nyt lähdetään ihmettelemään, miten uusi Skyguard 4 lentää. Ensin tästä profiilista. Niin kuin näette, niin nämä uudet P2-set, nämä on suht pyöreäreunaisia. Musta tuntuu, että nämä on ehkä vähän enemmän pyöreäreunaisia, mitä nuo edelliset on ollut. Mulla itse asiassa on tuossa Skyguard 2, niin verrataan vähän näiden kahden eroa. Eli tässä on Skyguard 2, tässä on Skyguard 4, ja kun ne laitetaan profiilit näin teille näkyviin, niin se on pikkasen pyöreäreunaisempi toi Skyguard 4. Ei niissä nyt ihan hirveitä eroa, mutta totta kai kun näitä, nämä on nyt ruvettu siellä Discmanin omalla tehtaalla tekemään tuolla Ruotsissa, niin näitä on pikkasen uudelleen moldattua, niin kuin näkyy, niin on se hippasen enemmän pyöreämpi tämä uusi Skyguard 4. Nyt heitään kakkonen pois ja lähdetään heittämään nelosta ihan perinteisin menoin. Aluksi muutamia flättejä heittää, sitten heitetään hysseä, heitetään antsaa, niin näette miten tämä toimii. Se lentää suhteellisen kauan suoraan. Sitten siellä on tosiaan, niin kuin monet tietää, niin P2:lle tuttu loppufeidi, mikä tulee. Kyllä siinä näyttäisi vakautta oleva. Nyt mä heitin paikaltaan nää. Voisi heittää vielä pari flättiä vauhdin kanssa, niin katsotaan, miten se sitten kestää sitä. No siihen tuli ihan pieni Anheuser kulma, mutta niin kuin näitte, niin se meni hetken matkaa pikkasen oikealle ja sitten se lähti kyllä nätisti palauttamaan, mutta ei se liikaa tilaa tarvinnut. Ja näyttäisi, että tuossa on kyllä hyvä liito, koska se vaan puski ja puski pitkälle tonne. Koitetaan nyt saada edes yksi tommonen kovempi flätti heitto. Ei antsaa, ei hysse. Katsotaan kuin menkään. Kyllä se hyvin kestää veto. Siinä se paino koko ajan ihan suoraan ja sitten semmonen ihan ujo loppufeidi siellä. Pitkään se kyllä suoraan lensi. Nyt ei mitään, lähdetään koittaa mitä se tekee haiserissa. Siinä näkee, että heti kun siihen laittaa enemmän poweria, niin se jaksaa pikkasen kipata suoraksi ja sitten liitää siellä. Aika loivan haiserin se tossa tekee. Kyllä sillä niinku tommosia pitkiä hyssejä saa painettua. Nyt katsotaan mitä se tekee antsassa. Tossa antsassa se kyllä toimii todella hyvin. Nytkin tommonen ihan kevyt neppasu tonne Anheuserin, se liittää tosi pitkälle oikealle ja sit se putoaa vaan alas tonne. Mielenkiintoista nähdä, kun laitetaan kunnolla poveria, että saako sinne vielä pidempää liitoa. Tuli sen verran jyrkempi kulma ja enemmän poveria. Nyt se ei palauttaa enää, mutta liisi pitkälle tonne oikealle. Joo, siinä on kyllä todella hyvä liito tuossa kiekossa, mutta se tuntunut olemaan noissa uusissa Italian Blend C-laineissa sellainen, että ne jotenkin liitää ihan jäätävästi. Nyt tähän loppuu vielä se kuuluisa pituusheitto ja sitten otetaan joku yhteenveto uudesta Skyguard 4. Näin me päästiin tutustumaan tähän Discmanian uuteen Simon Lisotte Signature Series C-Line P2, eli Skyguard 4. Semmoinen fiilis jäi tästä kiekosta, että liitoa tässä on ihan jäätävä määrä. Tossakin kun noi Anheuser-heitot laittoi, se vaan meni. Tää tuntuu kädessä ehkä pikkasen paksummalta kuin edelliset Skyguardit.
En tiedä, johtuuko se tosta, tai siis varmastikin johtuu tosta uudelleen moldauksesta. Ja olihan ne D-Linen uudet P2 kanssa suhteellisen syviä. Aluksi tää tuntui, että tää muovi on aika liukasta, mutta nyt kun on yli 30 astetta lämmintä, niin tää on aika tahmeeta. Että en tiedä, katsotaan sitten kun ilmat vähän viilenee, että miten tää sitten sopii lapaseen. Skycar 4:ssa kyllä tässäkin sitä vakautta riittää, eli tuttu P2 on tämä ja liitoaa ihan jäätävästi, joten jos haluat semmoista putteria, niin 29.6. nää tulee myyntiin Fripastoreen. Meilläkin näitä löytyy suhteellisen hyvä erä, eli ei muuta kuin silloin Fripastoren verkkokauppaan tai kiviaikamyymälään poistaa itselleen uusi Skycar 4 ja nauttimaan frisbeegolf kesästä. Nyt ei muuta kuin laita tämä kanava tilaukseen, tykkää näistä videoista ja kaikista videoista, ei pelkästään tästä. Ja ei muuta kuin toi kello päälle, niin näet kun seuraavia testivideoita tulee ulos. Ei mitään, moi moi!